I reckon we need to keep working all 4 tires, please. Keep working all 4 tires. Yes, I'm doing all the time. You don't have to remind me. Johto kesti loppuun asti ja tuloksena kauden ensimmäinen voitto. On se nyt varmaan kiinni voittaa, kun hävitä, mutta ei se nyt mulla muuta hirveästi mitään, mutta totta kai mä oon tyytyväinen ja hieno tiimille, että enemmän mä niille toivon sitä voittoa ehkä kuin itselleni, että varmaan niille tärkeämpi asia loppupeleissä. Ei ollut mitään ongelmia, että en mä nyt tosiaankaan päässyt, että aika lailla saa koko ajan niin paljon kuin pystyn vaan. Mä tuntui hyvältä, mutta se oli näin vauhti tänään ja se riitti, että se lähtö sen ratkaisu oikeastaan, että McLaren oli ongelmia, että se oli oikeastaan sen verran hyvä vauhti kuitenkin, ettei tarvinnut hirveästi valetta. Niin kuin Räikkönen tuossa sanoi, niin aikaisemmin tänään varmasti